Tervetuloa Honkasten ensimmäiseen Minecraft-videoon. Täällä on tänään pelaajina Isi ja Salli. Sallilla on ohjain. Salli istuu tässä. Ja kommentaattorina täällä alhaalla Vilho Poika. Tämän päivän aiheemme on, siis Minecraft-videosta on kyse. Ja aiheena on uusi texture pack, mikä tarkoittaa sellaista, että kaikki Minecraftin graffat on vähän muuttunut silleen, että kaikki tavarat näyttää erilaiselta ja muuta. Ota, mä menen vähän tästä edestä, laitan ton makkarin oven kiinni. Katsotaan. Joo. Mä näytän eka tällaisen esittelyvideon ladataan. Mä en oo kokeillut tätä itse vielä kertaakaan, tätä kaikki on mullekin ihan uutta. Otetaan tällainen, tää on tällainen testimaa. Tää on vähän niinku se tutorial maa tohon Minecraftiin. Niinku mitä me ollaan vähän pelattu, mutta tää on niinku tutorial tähän uuteen texture modiin. Eli tää on eka tällainen texture modi, joka tähän on tullut. Ja näitä on tulossa lisää. Mä en tiedä, tätä ei kai saa tietokoneelle. Tätä saa vaan tähän Xboxin versioon, että tervetuloa joskus meille pelaamaan. Mutta katsotaan nyt tää alkaa. Ja Vilho yrittää ottaa mun ohjaimen. Mä en tiedä, näkyyköhän se hyvin sinne. Näin. Miltäs näyttää? Tää on siis tutorial maa. Ensimmäinen kerta kun itekin pelaan. Tässä on näköjään kaikki nää heltit ja ruuat on ihan erinäköisiä. Toi expa-mittari. No tää on aika saman näköinen, mutta tässä on kuulemma tullut uusia skinejä, joten vaihdetaanpa meille joku teemaan sopiva skini täältä. Täällä on tällaisia robottiukkeleita valittavissa. Mikähän otetaan? Otetaanko tällainen lippispäinen jokeri? Eli oikea vitsiniekka. No niin. Nyt meillä on lippalakkipäinen vitsiniekka ja käydäänpä tutkimassa mitä täällä oikein on. Täällä on jotain tällaisia satelliitteja. Mäpä rikon tosta ton yhden laatikon, niin nää kaikki on niinku, tääkin mä en tiedä mitä tää on. Tää voi olla ihan mitä vaan. Tää voi olla vaikka kiveä tai hiiltä tai mitä. Mä en tiedä miltä nämä uudet tavallaan tavarat näyttää. Tässä on kaikki ne samat tavarat mitä siinä vanhassakin on. Vilho, älä mene sinne kameraan nyt koskevaa. Isi on sen just virittänyt. Mihinköhän se meni? No, oho, tässä on uusi kartta. Tän näköinen kartta. Joo, mennään eteenpäin. Tää on ilmeisesti aitaa. Mä en tiedä mitä tää on. Sitten katsotaan mitä tästä tulee. Miksei täältä saa mitään paloja? Niinku miksei mä saa mitään tavaraa näistä? Pitääpäs ottaa selvää, että eiks täällä sit saa näitä niinku itelleen? No kylläpä tässä kestää kauan hakata. Joo, mä en saanut mitään tavaraa. Okei, no mutta mennään, oho. Menetettiin vähän. Mennään tänne tutkimaan. Täällä on niinku kuulette taustalta. Täällä on ihan uudet musiikitkin tullut tähän peliin. Tossa kato ruohokin on ihan erinäköistä. No nää siemenet on aika samannäköisiä. Kato täällä on joku tehnyt tällaisen ihme autokärry. Nää on siis yhdestä Mass Effect pelistä tavallaan tehty texture pack. Ja se Mass Effect peli on sellainen skifi-peli, jossa mennään avaruudessa ja nyt Vilho tulee Isin syliin pelaamaan, kun se menee räplää kameraa. Niin siellä avaruudessa seikkaillaan. Se on joku roolipeli, en oo ikinä pelannut. Mutta tässä on aika hyvät musiikit itse asiassa, ainakin kuulostaa se. Tää on joku alus. Mikäköhän tää on? Katsotaan miltä tää näyttää. Tuolla lukee Mars, se on varmaan joku sukkula. Mutta käydäänpä katsomaan miltä sisätilat näyttää. Mitenkäs tästä pääsee ylös?
Tässä on portaat. Oho, mikä? Tänne tuli joku zombi. Missä? Joku ampuu. Tuolla. Vilho. Toivottavasti ei nyt tälle kohdalla. Oi, nyt kävi huonosti. Ei se haittaa, jatketaan seikkailua. Aloitettiinko me samasta paikasta? Mä otin tän vahingossa, aloitin normaalilla. Niin täällä näköjään on pahiksi ja olisi ehkä pitänyt aloittaa ihan sillä helpolla. No ei se haittaa. Mennään tutkimaan lisää, eli tuolla on jotain ton näköistä. Vilho. Sitten täältä mennään, hypitään tänne. Tällä tyypillä näin. Siis tästä kai pitää mennä sisälle, mutta siellä on se skeleton. Pärjättäisikö me silleen? Katsotaan. No niin. Nyt me saatiin siltä nuolia. Aika omituisen näköinen. No niin, nyt päästiin tänne sisälle. Täällä on siis tän näköistä. Kuulostaa siltä, että täällä on lisääkin. Noita skeletoneja. No, täällä menee näitä aitoja. Katos, tässä taitaa olla ovi. Joo. Näköjään noissa ovissa on ihan samat vanhat äänet. Mikähän tää on? Aha. Se taisi olla joku taulu. Mitäs nää? Mitäs tää on? En tiedä. Täällä oli joku tällainen huone. En tiedä. En tiedä mitä tässä maassa oikein kuuluu tehdä, mutta mennäänpä kattoo mitä täällä, koska eikö se sukkula ollut täällä suunnassa, niin jos tästä vaikka pääsis tänne. Noin. Täällä on tän näköistä. Täällä kuulostaa siltä, että täällä on joku. Täällä on tällaisia sohvia. Joku konehuone tuolla. Niin, nää ovet vie jonnekin tällaiseen paikkaan. En tiedä kuka tän on rakentanut, mutta aikamoinen tämmönen. Noi on laseja, lasit on ton näköisiä. Katsotaan päästäänkö me vielä jonnekin muihin paikkoihin. Täällä on näköjään toiset ovet. Tultiinko me täältä? Joo. Mennäänpä kattoo mitä täällä on. Täältä ilmeisesti pääsee sitten jatkaa matkaa tänne. Näin. Pääsisiköhän täältä sitten on. Siis tän näköistä täällä nyt sitten on. Mutta joo. Ehkä me ollaan saatu tästä tarpeeksi. Kokeillaan. Lähdetään vaan pois. Ei seivata. Ok. Mennään kokeilemaan mitä tapahtuu kun tehdään tommonen survival peli. Jos otetaan tosta, laitetaan nyt vaikka noin pahikset pois. Ja noin ja sitten valitaan tosta vaan toi. Noin. Sit laitetaan tähän päälle. Oho, ois voinut ottaa se aloitusarkun, ois nähnyt sieltä jotain tavaroita miltä ne näyttää, mutta katsotaan kohta. Joo, Vilho, tuuks säkin tänne taas? Tuuks säkin taas tänne? Onko kamera vielä paikoillaan? Näyttäis olevan. Joo, tuu isi syliin, tuu. Tuuks sä isi syliin? Laitetaan toi kiinni, noin. No niin. Joo, kyllä, noniin. Näköjään me
synnyttiin täältä jostain lumipaikasta. Aloitetaan ihan perinteisesti, hakataan vähän puuta, että saadaan tehtyä työpöytä ja sitä kautta vähän tavaroita, että selvitään eteenpäin. Mutta, eli puut on erinäköisiä, lehdet on erinäköisiä, kaikki on vähän erinäköistä. Katsotaan, täältä pystyy tehdä. Mitenkäs nyt? Onks tää työpöytä? On. Tää on se työpöytä. Eli tarvitsee näitä lankkuja. Näitä lankkujakin, kaikki lankut on vähän erinäköisiä. Tehdään tää. Sitten otetaan tosta, tikut on ton näköisiä. Sitten hetkinen, pikaksis on vielä aks. No, tehdäänpä tosta puinen kirves ja tehdään vielä toi puumiakka. Hakataan toi pöytä meille mukaan. Sitten otetaan lampaasta vähän villaa. Saadaan sänky kun tulee yö. Toisesta vielä. Noin, villa on tän näköistä. Ton näköistä. Vähän erinäköistä. Sitten nyt kun meillä on tää pikaksi, niin käydään tää hakku. No tosta saadaan 3. villa, niin saadaan sitten sänky yöksi. Niin, täällä on jotain ihme. Mitähän nää palikat on? Katsotaan mitä se sanoo. Nää on kurpitsoja nää. Tässä kasvaa kurpitsoja. No aika omituisen näköisiä kurpitsoja. Mutta käydään etsiä vähän kiveä. Miltähän se kivi mahtaa näyttää? No lehmät ja eläimet, ne on kaikki ihan samannäköisiä ennen ja varmaan kaikki muutkin. Aha. Haluatko katsoa sitä? Siellä rupes nyt muumi pauhaamaan. Saanan kännykästä. Tuolla on toi varmaan kiveä toi. Jää on vähän erinäköistä, on tällaista. Noin. No mistähän me nyt löydetään täältä sitä kiveä? Katsotaan. Kukatkin on vähän erinäköisiä. Aika hienoja nää. Ja tuolla on noita keltaisia kukkia, jotka näyttää ihan valkoisilta. Vai olikohan ne valkoisia? Kyllä varmaan. No niin. Oiskohan täällä nyt vihdoin sitten sitä kiveä? Tääkö sitä on? Sitä... Joo, tää on cobblestone. Katsotaan, laitetaanpa cobblestone. Aika jännän näköistä. Eli tää on sitä stonea. Ja cobblestone on sitten sitä sellaista erinäköistä. Ja tää on sitten dirttiä. Tuolla on luola. Mitähän sitten... tää on gravelia, sitä soraa. Joo. No nyt kun meillä on noin, niin tehdäänpä tässä. Tehdäänpä tässä tätä tikkuja lisää. Yksi tommonen ja tommonen. Noin, milloin menee pois tosta? Ei mennä vielä tonne luolaan kattoo mitä sieltä löytyy, koska tarvitaan vähän lisää tavaraa. Pitäis tehdä soihtuja. Mutta miltäköhän hiili näyttää? Noin. Käydään etsimässä vähän hiiltä, niin saadaan vähän soihtuja. Täällä on jotain luolia, mutta... No, hakataan tästä meille
vaikka uunin, niin sieltä saadaan tehtyä soistoja. Noin. Tän hetkinen meidän työpöytä on tuolla. Otetaan tosta noin ja laitetaan tohon ja Shanko on tällainen sininen näköinen. No täältä näkee näitä kaikkia tavaroita. Täällä on esimerkiksi timanttikamaton. Tässä on timanttimiekka ja tässä on ämpäri ja kuppi ja tässä on näitä soihtuja. Mitä kaikkea täällä on? Omenoita. Kakku on tällainen ensiapulaukku ja täällä on näitä timanttikypärä on tän näköinen ja mutta on nää vähän muuttunut. Mutta ei se mitään. Lähdetään kattoo. Tehdään se tää on uuni. Tän näköinen on uuni. Tehdään uunissa vähän hiiltä tossa. Käydään sillä aikaa hakkaa muutama puu vaikka tuolta. Näin. Nyt vois mennä takaisin sinne. Katsotaan miltä näitte esimerkiksi lihat. Aha, nyt. Sulkia saatiin ja kanankoivia. Sitten katsotaan täältä, otetaan nää. No nää on aika samannäköisiä noin. Sitten tehdään muutama soihtu. Tän näköisiä on soihdut, mutta katsotaan mitä ne näyttää sitten kun ne laittaa tonne. Otetaan tosta toi uuni ja puut mukaan. Näin. Sitten lähdetään tonne etsimään noita hiiltä ja rautaa ja tollasia, että miltä ne näyttää. Soihdut on ton näköisiä, niissä on tollainen liekki. Katsotaan löytyykö täältä edes mitään. Terveeksi. No eipä täältä näytä löytyvän mitään. Mutta sitten ei vaan osaa etsiä. Vähän erinäköisiä nämä luolat. No olipas tylsä luola. Sieltä ei löytynyt juurikaan mitään. Saatiin vähän kinkkua. Mennäänpä etsiin joku vaikka viidakko, jos löydettäisiin sellainen, niin katsotaan miltä se näyttää. Nämä kaikki on vähän erinäköisiä. Tai aavikko. Se taitaa olla sellainen punertava niinku. Mitäs nää on? Se niitä... No niitä kurpitsia. Aurinkokin on pyöreä eikä enää nelimuoto.
Tiedätkö mitä se tekee? Kato. Muuta. Ettei se mitään hyvää, se juuri tekee. Onko se kuuntelut? Siinä on oikein. No jopas jotakin. Tuolla toi pyöreä aurinkolaski. Tässä on sieniä. Nää on noita sokeriruokoja. Joo. Pitäis varmaan ottaa toi Creative se. Kattoo siellä vähän noita tavaroita. Katsotaan vaan vähän Creativessa noita tavaroita lisää. Tältä. Kaktuksia. Täällä on viidakko. Tältä täällä näyttää, mutta katsotaan mitä tavaroita. Katsotaan vaikka miltä timantit on tällaisia. Katsotaan vaikka miltä näyttää tällainen. Tän näköisiä. Ai. Kultakama. Oho. Tämmöset. Nyt tällaista täällä on. Jos täältä vaikka lähtee jotain taloa rakentaa jonnekin, niin etsitään aika hyvä paikka. Ja jos tähän jäälle rakennetaan.
aika hassun näköisiä. Tällaisia. Mut joo. Mä en jaksa tehdä pitempää videota tästä nyt, mutta tällaista tänään. Tulkaa joskus kokeilemaan tätä uutta modia.